kaikille pitkästä aikaa. Tervetuloa tänne mun kanavalle. Mun nimi on Sanna ja täältä Lahdesta käsin kuvaan tänne sopivasti onnellinen kanavalle Neule-videopodcasteja. Tänään on 2. päivä helmikuuta 2024, perjantaipäivä. Ja tää on oikeastaan aika extempore kuvaaminen, koska mulla on siis pyörinyt jo pidempään mielessä, että pitäisikö kuvata taas. Mutta se on sitten jäänyt ja tällä viikollakin mulla on pyörinyt useampana päivänä mielessä, että pitäisikö istua johonkin alas ja kuvata, koska on aikaa nyt olisi tälle, mutta sitten se on jotenkin aina jäänyt. Sitten mä oon jumittunut sohvan nurkkaan ja en ole jaksanut ruveta keräämään kamppeita kasaan. Nytkään mä en kerännyt kamppeita kasaan, vaan otin yhden aktiivisen työn tosta ja muutaman neulotun valmistuneen työn tuolta mukaani ja näytän niitä. Ja tää on oikeasti tämmönen, että kokeilen, että miltä se taas tuntuu ja niinku tämmönen lyhyt katsaus. Enemmän tää on ehkä semmoista kuulumisia. Ja sitten jos musta tuntuu hyvältä, niin sit mä ehkä jossain kohti kasaan vähän enemmän tavaraa kasaan ja kuvaan vähän paremmin. Nyt mulla on tosiaan vähän semmonen nopea aikataulukin, kun mä oon siis tällä hetkellä kotona vielä edelleen ja mun mies on kotona ja meidän nuorimmainen on kotona ja sitten keskimmäinen tulee ihan kohta koulusta. No okei, puoli tuntia. Ja mä oon hänen huoneessa. Ja hän ei ole kyllä niinku sellainen, että hän tykkäisi kyttyrää siitä, että mä käytän hänen huonetta. Mutta mä en halua kuvata täällä silloin, kun hän on kotona, koska sitten hän on tuossa ovella koko ajan kärttymässä. Että mitä sä teet, mitä sä teet? Niin tämmönen nopea aikataulu. Ja sen verran sanon vielä, että mies yrittää tuolla siis ei yritä, vaan hän nukuttaa meidän pienimmäistä. Ja jos sieltä kuuluu nyt vähän niin kuin semmoista äkäistä vastarintaa, niin se on sitten siitä, että ei mitään hätää ole kenelläkään täällä taloudessa. Sos. Mutta tehdään hei niin, että mä ensin käsittelen näitä neulejuttuja ja kerron sitten niin kuin tämän 2 vuoden kuulumiset sitten lopussa. Eli jos sitten ei kiinnosta, niin sitten kerron, kun ei ole enää neuleasioita niin kuin silleen isommin, niin voi sitten lopettaa. Mutta tosiaan, jotka on katsonut mun videoita, tietää, että mun neule-elämä menee hyvin niin kuin vaihtelevasti. Välillä mä neulon tosi paljon, välillä vähän vähemmän ja siihen vaikuttaa tosi paljon niin kuin se muu elämä ja se, että minkälainen niin kuin, tasapaino mulla on mun pään sisällä. Tai näin, että välillä on sellaisia kausia, että ei vaan saa tartuttua. Tai jos tarttuu, niin mitään ei tule valmiiksi, koska se tekeminen on semmoista, että 2 silmukkaa ja sitten pysähtyy taas miettimään asioita. Niin. Mutta nyt tosiaan sen verran sanon, että mä oon ollut nyt siis kotona reilu vuoden. Eli marraskuussa 2022 syntyi toi meidän nuorimmainen. Ja mä oon ollut hänen kanssa kotona koko viime vuoden. Ja nyt vuodenvaihteessa meno muuttui silleen, että mä jäin opintovapaalle ja lähdin opiskelemaan, eli olen edelleen kotona, mutta en ole hoitovapaalla enkä vanhempainvapaalla, vaan opintovapaalla. Ja mun mies jäi nyt alkuvuodesta niille omille vanhempainvapailleen ja sen takia ollaan nyt niin kuin kotona molemmat. Ja toi pienin pysyy nyt kotihoidossa syksyyn asti, jolle me sitten syksyllä toivottavasti saadaan hänelle hyvä hoitopaikka ja hän menee sitten hoitoon. Niin sillä ollaan nyt kotona ja sillä mulla olisi nyt tässä keväällä aikaa kuvailla videoita, tai keväällä siis tänä vuonna, kun mä olen opintovapaalla, niin olisi aikaa kuvailla näitä videoita silloin tällöin, kun opiskeluilta kerkeää. Ja koska mä oon ollut kotona nyt
yli vuoden, niin totta kai luonnollisesti mulla on ollut enemmän, tai ei mitään luonnollisesti, siis eihän mulla ole oikeasti ollut neuleaikaa. Eli ton meidän vauvan kanssa ei ihan kauheasti ole pystynyt neulomaan, hän on ollut aika vaativa tapaus. Ja sitten ne neuleajat on ollut sitä, että kun mies on ollut kotona, niin sitten on pystynyt pihistämään jonkun hetken itselleen. Mutta sitten usein on myös mennyt niin, että sitten kun hän on kotona, niin sitten on paljolti halunnut myös nauttia siitä yhdessäolosta. Ja näin, että sitten on myöskin se neuleaika välillä unohtunut. Mutta jotain mä oon kuitenkin neulonut. Ja mä otin nyt tuohon 3 valmista työtä, mitkä on nyt niinku semmoset viimeisimmät ja sitten semmoset niinku, no mitkä mä nyt sain tuosta matkalla olohuoneesta tänne haalittua käsiini. Ja tää ensimmäinen on semmonen, että mä sain joululahjaksi mun siskolta Tellihanilta sain silloin 22 jouluna. Sain lahjaksi vyyhdin, vaikka 2 vyyhtiä lankaa. Ja siis tämähän on nyt onnetonta, koska tämä oli tämmöinen extempore, niin mulla ei ole sitä. Mulla on se lanka, sitä lankaa on jäljellä vielä, semmoinen iso pallo. Ja siinä on se se lappu mukana. Mutta ne on tuolla jossain kassissa, neulekassissa, koska tämä on valmistunut jo viime keväänä, tämä työ, ja se on nyt siellä jossain. Niin tämä on ehkä Ravelryssä, ei ole Ravelryssä. Instagramissa mä en ole Ravelryä käyttänyt, siis olen käyttänyt sille, että mä oon sieltä ohjeita ja kuvia kattellut, mutta en ole laittanut sinne muistaakseni mitään itse pitkään aikaan. Niin Instaa mä päivitän aktiivisesti, ja jos ei tää oo siellä, niin sitten hyi minua. Minun pitää heti ryhdistäytyä ja ottaa tästä kivat kuvat, ja sitten laittaa tää sinne Instaan, koska tää on ollut nyt tosi paljon käytössä. Mutta siis pidemmittä puhetta, niin se on tämä kauluri. Ja muistaakseni tämän nimi oli siis Pelto tämän kaulurin. Ja tää nyt on, kun tää lanka on vähän tämmöistä, tää ei näy tästä mihinkään, mutta tässä on tää aivan ihana tää pintakuvio. Mikä tää nyt sitten on, niin tässä eessä. Ja takana on sitten tätä tällaista, onko tää nyt sitten patenttia? Mä oon ihan onneton näissä, mutta siis kuitenkin. Ja tässä on tää korkea kaulus. Ja alkuun mä käytin tätä tälleen käännettynä koko ajan. Mutta nyt kun mä oon ulkoillut, vaunutellut ja muuta, niin mä aina avaan tän ihan kokonaan näin, että tää tulee kunnolla tähän. Koska mä oon huomannut, että mä kaipaan sitä, että se tulee kunnolla niin kuin tohon takin niin kuin, ylitte tähän, niin kuin, että sen saa vedettyä tähän. Mutta tää siis siinä ohjeessa on käännettynä näin. Ja voi olla, että mulla ei ehkä riittänyt mielenkiinto neuloa tarpeeksi pitkää tästä kaulakappaleesta. Eli tää voi olla lyhyempi kuin siinä ohjeessa, jonka takia mä joudun sen avaamaan, mutta se ei mua haittaa. Tää on oikein kiva näin. Ja huomaa, että on käytöstä, on ihan venynyt ja vanunut. Ja täällä on langanpäät. Tää onko nää pääteltykään ees? On tää toinen on päätelty jopa. Miksihän mä en ole ihan saksia kaivannut kuitenkaan? Nämä molemmat on päätelty. Eli hirveän vaikea homma olisi ottaa sakset ja pätkästä ne, mutta ne ei ole mua haitannut. Eli tää valmistui jo viime keväänä, mutta ei viime talvelle en saanut tätä käyttöä, vaan tää ootti kiltisti tuolla sitten kasassa tätä talvea. Ja nyt tänä talvena tää on ollut ihan hirveästi käytössä. Ja tää on ollut tosi kiva, kun tosiaan mä edelleen siis imetän. Ja sitten varsinkin nyt vielä alkutalvesta imetin vielä vähän enemmän. Niin tää on ollut tosi kiva, kun tää suojaa tästä niinku eestä kylmyydeltä. niin tää on ollut niinku ihan huipputyö ja huippukiva niinku käytössä. Ja suosittelen ehdottomasti. Ja tää lanka on ihanaa. Tää oli joku raggi. Mä kaivan sen tiedon jostain ja kirjoitan sen tähän videolle.
niin näette sitten sen langan nimen edessä. Ja sitten mä laitan sen oikeasti sinne Instaan, jos tää ei ole vielä siellä, niin sieltäkin voisitte käydä katsoa, ja ne nimimerkit oli tuossa alussa. Niin tää on ollut ihan tosi ihana, sanoinko mä jo? Mutta no mäpä laitan tän nyt kaulaan, niin te näettekin ihan, kuulkaa, käytössä tämän. Eli tälleen mä aina nostan sen niinku ylös sitten tuolla, kun mä käytän sitä, että se tulee kunnolla tähän, kun takki tulee sitten niinku tähän, niin se pysyy. Ja mä, jotenkin se, että niinku, että tuntee, että siellä on se neule, niin sekin jo lämmittää. Mutta käännettynä se näyttää tältä. Tää ei ole niin iso kuin siinä ohjeessa, ja mä yritin tätä siis kastellessa venyttää, mutta tää ei ole niin iso kuin pitäisi, mutta tää on ollut ihan tosi hyvän kokoinen niin kuin käytössä mulla. Ja mitäs muuta tästä? En muista puikkoja, mutta varmaan langan tai ohjeen vaatimalla puikolla mä oon tän tehnyt. Nyt mun täytyy suoristaa mun toinen jalka ja mä joudun vähän siirtelemään tää leluja. Hetki pieni. Niin tämmönen. Mäpä jätän sen nyt kaulaan, sehän on tosi kiva. Eikä ole yhtään liian lämmin tässä niinku sisäkäytössäkään. Mut tämmönen. Ja joo, ei tästä sen enempää. No sitten toinen valmistunut työ, mikä ei ole mulle, eikä ole ollut käytössä vielä kertaakaan, koska se on ollut itse asiassa kerran varmaan jollain kauppareissulla tai jollain on hän saanut tätä käyttää, mutta se on tällainen. Eli tää on Novitan lehdestä ja olisiko tää nyt joulu? Eli siis viime vuoden viimeisestä lehdestä. Tän nimi on Simo Pupupanta. Ja mä näytin tätä meidän 8-vuotiaalle. Ja kysyin, että olisiko kiva tämmönen. Jos mä laitankin tän näin päin, niin te näette nuo korvat. Että olisiko kiva tommonen panta, ja hän ihastui siihen ihan tosi niin kuin paljon, että hän haluaa sen. Ja no mä aloin sitten neuloa tätä melko heti silloin. Ja sitten tulikin sellaisia töitä, jotka kiilasi tästä ohitte. Mä voin kerronkin kohta yhdestä työstä, mikä kiilasi tämän ohitte. Ja mä sanoinkin sitten vielä lapselle, että kun sä et saa tätä nyt talvella käyttää, että sun täytyy odottaa joka tapauksessa kevättä, että sä saat tämän käyttöön, niin täällä ei ole niin kiire, niin sitten hän hyväksyi sen asian. Mutta kun sitten mulla alkoi toi koulu ja mulla on niitä luentopäiviä ollut, niin siinä luentoja kuunnellessa on ollut tosi hyvä neuloa niin kuin tätä pantaosaa, koska mikä sen helpompaa. Ja sitten kun mä sain tämän pantaosan valmiiksi, niin mä ajattelin, että mä teen tämän nyt kerralla sit loppuun, että noita korvia mä en kuitenkaan pysty siinä luennolla tekemään, että kun anteeksi, mä en katso tuonne kameraan, jotenkin mun on hankala, hankala nyt taas muistaa, että pitää katsoa kameraan. Niin, että luennolla on vaikea kuitenkin seurata ohjetta ja muuta, niin tein tän nyt sit loppuun. Ja tää on ihana. Tää oli ihana ilman näitä korviakin. Mä yritin sit vielä, että ei tehdä noita korvia ollenkaan. Mutta hän oli vahvasti sitä mieltä, että totta kai ne korvat pitää tehdä. Ja onhan tää nyt ihana myös näillä korvilla. Tämä on ainakin Instassa, mutta mä laitan tähän kuvan, missä tää on lapsen päässä. Niin näette sitten tän niinku ihan niinku in action. Mä en viitti laittaa tätä omaa päähän, koska mun pää ja 8-vuotiaan pää on pikkasen eri kokoiset. Niin tää venyisi sit ihan hirveän näköiseksi. Tai ei hirveän näköiseksi, mutta sellaiseksi, että se ei enää pysy sen 8-vuotiaan päässä. Tässä on käytetty ohjeenmukaista lankaa, jota en nyt tietenkään muista, mutta se on Novitan joku tällainen ohkanen lanka. Mä laitan ne tiedot tähän, niin te näette sen siitä. Tää korvan sisus on ihan tavallista valkoista Fabelia. Siihen mä ruvennut ostamaan uutta lankaa, niin kaivoin sitten tuolta Fabelia, niin sillä sai tehtyä nämä korvan sisukset. Tääkin on ihana ja mä ootan itekin sitä, että tulee ne kelit, että lapsi pystyy tätä huoletta käyttämään. Hän käytti tätä joku kauppareissu se oli, nyt mä muistan, kun sit mä vielä kysyin, että no paleltaako, ja sanoin, ei palella, ja sit vähän näin päästä, no ehkä pikkuisen täältä. Myönsi, että ehkä oli vähän liian
tai ettei ollut ihan keliin sopiva päähine, mutta odotan, että tämä tulisi käyttöön. Tämä on tosi söpskä. Simo Pupupanta ja Novitan 23 vuoden viimeisestä lehdestä ohje. Niin tämä on ihana. Ja se odottaa nyt kovasti käyttöään. Mihinkäs mä sen nyt laittaisin, että mä kauheasti sitä ryttäile. Noin. No sitten kolmas ja viimeinen, minkä mä oon tähän nyt varannut tälle kerralle, niin on sukat. Ja nämä sukat on sellaiset, että me viime vuonna pongattiin joku kiva kalenteri mun siskon kanssa netistä. Ja ruvettiin puhumaan, että hei, tommosenhan voisi tehdä itsekin. Se oli joku silmukkamerkkikalenteri. En muista nyt, että kenen myymä se oli. Ja tollasen voisi tehdä itse tommosen silmukkamerkkikalenterin, että tehdään toisillemme. Ja sitten ruvettiin puhumaan, että no ehkä 24 luukkuu täynnä silmukkamerkkejä on vähän liikaa, kun niitä kuitenkin molemmilla jo on. Niin sitten päätettiin, että laitetaan sinne myös lankaa. Ja että 8 luukkuun 10 grammaa lankaa ja että tehdään niistä sitten niin kuin molemmat neuloo heti sukat niistä itselle, että ne ei jää pyörimään. Niin kuin meillä on tapana, että minit jää pyörimään. No niin tehtiin. Ja sitten mä rupesin miettimään, että kun mulla on niin iso jalka ja mä haluan kuitenkin kunnon varren. Ja 80 grammaa lankaa kuulosti niin vähältä, että mäpä otan jonkun omasta varastosta, jonkun minin. Ja että mä neulon sillä kärjen ja kantapään ja sitten resorin. Ja ei olisi tarvinnut, koska tässä on mun sukat. Näitä on käytetty siis myös, mä oon käyttänyt näitä ihan hirveästi ja nämä on jo sen näköiset pohjasta, että ja kantapäästä, että nämä on ihan nuhjuset, mutta kuitenkin haluan näyttää nämä. Eli tämä musta lanka, mitä on kärjessä, kantapäässä ja täällä ylhäällä, on sukkapuffa säihkyä, vai säihkysukkapuffa, joku tämmönen. Ja täällä oli joku, muistaakseni ehkä täällä oli joku nimi tällä sävyllä, mutta tää on tämmöistä kimalletta. Hyvä näyttää tästä kauhtunutta kärkeä, mutta ettekä te näe siitä mitään, mutta tää on siis kimallelankaa. Ja tätä mulla oli 20 grammaa muistaakseni, niin tätä jäi vielä. Ja sitten nämä kaikki muut värit on siitä kalenterista, eli nämä on Terhin mulle valitsemia minejä. Ja tämä oli mulle sellainen niin kuin opettavainen projekti, koska mulle on mä en niin kuin osaa hahmottaa, että jos mulla on 50 grammaa lankaa, että kuinka esimerkiksi pitkän tai minkä kokoisen sukan mä siitä saan, niin kuin fingerin vahvusta lankaa. Niin tämä oli mulle siitä opettavainen projekti, että kun mulla on 10 grammaa lankaa, niin mä saan siitä siis oikeasti ihan todella pitkän pätkän sukkaan, niin kuin molempiin sukkiin. Elikkä molemmissa sukissa on 5 grammaa jokaista väriä, ja nämä on tosi leveitä nämä raidat. Ja tää oli mulle niinku ihan todella oikeasti niinku oivaltavaa, että vau, että niinku, siitä saa tosi pitkän pätkän. Kun se kuulostaa tosi vähältä lankamäärältä, mutta se oikeasti riittää. Ja nämä on aivan ihania nämä värit. Ja mä en nyt tiedä, käykää katsoa Tellihani tuolta Instasta. Tää on nyt paineita hänelle, että kuvaa ja laittaa kuvat niistä omista sukistaan siis sinne Instaan. Mutta me tehtiin niin mun 8-vuotiaan kanssa, että me valittiin ne värit yhdessä. Ja sit vähän niin kuin semmoista fade-meininkiä, että vähän mietittiin, että missä järkässä. Ja sitten mä katsoin, että näistä saattaa tulla aika ihanat sukat, ja niistä tulikin. Mutta niin tuli näistäkin. Oikeasti nämä on niin täydelliset, ja sillä mä oon näitä käyttänytkin niin paljon, ja raaskinut heti käyttää, koska nämä on niin ihanat. Mä näytän vähän lähempää, ei toi varmaan tarkenne toi etukamera, mutta siis näitä värejä. Ja sit mä oon kysynyt mun lapsilta, että mitkä on niinku, tai noilta isommilta lapsilta, pienemmältä en ole kysynyt, kun hänen vastaus voi olla ihan mitä vaan. Niin, että mikä on niinku lempi tavallaan yhdistelmä, niin 8-vuotias valitsi tämän. Ja sitten muistaakseni kohta 13-vuotias valitsi niinku tämän. Mutta se saattaa myös olla niinku näin, mutta en ole kyllä varma. Mutta mun mielestä kaikista ihanin yhdistelmä on nämä kaksi. Nämä on jotenkin niin syötävän hyvä yhdistelmä. Niinku tää on todella ihana.
Ja aloitettiin siis molemmat kärjestä just sen takia, että saa sit sen, että saa rauhassa neuloista vartta niin pitkäksi kuin sitä lankaa riittää. Niin kärjestä aloitetut, sitten aina oikein kantapää. Ja mulla nyt ensin meinasin, että mä kikkailen jotenkin, että tähän ei tule tätä mustaa raitaa, mutta en jaksanut, eikä se haittaa. Se on ihan jees. Tossa se ei edes käytössä näy, kun tää usein menee vähän silleen ruttuu tosta. Ja sitten mä mietin, että mitä mä teen tänne ylös, että se pysyy jalassa. Mulla on aika paksut pohkeet, niin mulla on se ongelma, että pölvisukat ei pysy jalassa. Niin Terhi sitten oli keksinyt tällaisen ja mä törkeästi vaan apinoin sen. Eli sitten tommonen lisäyksillä, niin sitten aina levenee toi joustinneule. Ja Terhi teki siihen omaansa sitten ihan joustin resorin, niin mä halusin tällaisen kujan. Ja täällä on siis myös langanpää, totta kai, koska tää odottaa, että mä löytäisin jostain mustaa tämmöistä kapeeta kuminauhaa. Niin mä saisin tänne pujotettua, kun nyt nämä on jo vähän lörpähtänyt niin, että nämä valuu, vaikka olisi housun päällä, niin nämä valuu, niin mä haluan tänne kuminauhan, jotta ne on napakasti ylhäällä. Niin se odottaa sitä. Mä en ole vielä löytänyt kuin valkoista vaan, ja se kyllä näkyy sitten täältä pahasti läpi, niin sitä mä en halua. Plus kun tässä on tää nirkkoreuna, niin sehän näkyy siitäkin. Niin mustaa tarvisi olla, että jos jollain olisi täsmätietoa, että jostain varmasti saa kivijalkakaupasta mieluusti täältä Lahdesta. Kauheat vaatimukset. Tai jos jollain on ylimääräisenä mustaa tämmöistä noin sentin levystä kuminauhaa, semmonen mä epäilen, että no en tiedä, metri, niin sitten se ainakin riittää. En mä osaa sanoa, mä oon tällaisissakin tosi untamo, mutta siis 2 sukkaan tarvisin. niin huikkaan, niin tehdään vaikka jotain vaihtareita. Mulla on minejä aika paljon, voin vaikka peittoprojekteihin lähettää. Mutta siis tällaiset sukat, ja nämä on aivan ihanat. Mä oon käyttänyt näitä ihan hirveästi. Ei mitään tietoa, mitä lankoja nämä on. Nämä on jotain, varmaan merinoa kaikki. Ja en tiedä, tietääkö Terhikään, mitä minejä nämä olivat. Mutta siis täydelliset. Ja näistä on kuvia Instassa. Mutta voin laittaa myös tähän päälle. Niin ne, jotka eivät käytä Instaa, niin näkevät sitten heti tästä. Ja tällaiset sukat. Nyt mä kurkkaan kelloa. Juu, hyvä. Mä ehdin vielä vaan esittelemään ton yhden keskeneräisen, mikä on aktiivinen. Ja sitten vielä ne kuulumiset. No nyt sitten mulla on vähän sellainen tilanne, että mä ihan hirveästi huvituttaisi aloittaa kaikkea uutta. Mutta koska mä en osaa päättää mitä, ja mulla ei ole, mä haluaisin siis tehdä itselleni semmoisen paidan. Onkohan se nimi joku Storm-paita. Niin sen mä haluaisin tehdä, mutta koska mulla ei ole siihen lankoja, niin mä en halua niitä myöskään nyt ostaa. Niin mä ajattelin, että tehdään keskeneräisiä tuolta pois, koska niitäkin riittää. Ja kaivoin sitten ensimmäisenä, mun täytyy laittaa puikkostopparit, kun mä yritin tätä siis äsken neuloa tässä samalla kun mä höpötän, mutta eihän siitä tule mitään, kun mun on pakko katsoa tätä työtä koko ajan. Mä laitan tähän stopparit, koska tämähän on keskellä kerrosta. Niin kaivoin tuolta siis tosi pitkää kesken olleen sylineuletakki. Ja tämä on nyt kainaloiden jälkeen näinkin pitkällä jo. Mä olen tätä jo sovittanut ja tästä tulee aivan ihana. Mutta mä haluan tästä pitkän, jossa on taskut. Niin vielä on matkaa jäljellä. Plus sitten tietenkin ylipitkät hihat tarvii tehdä. Ja sylineuletakki on muistaakseni siitä Urban Knits-kirjasta. Nyt en sitäkään ole ihan varma, että mistä se on ja kenen suunnittelijan se on, mutta kaikki on neulonut sylineuletakin, niin kaikki varmasti tietää. Ja tää on ihan ryppyinen, koska tää oli oikeasti varmaan 1,5 vuotta tuolla projektipussissa, vaan ei vaan saanut aikaiseksi sitä jatkaa, mutta nyt mä oon sitä jatkanut ja tästä tulee aivan ihana. Lankana mulla on tässä tätä pirkkalankaa,
paksumpana versiona, eli onko tämä paksu pirkkaa. Tossa on noi tiedot. Joo, ei kannatakaan siihen yhtään tarkentaa. Eli 100 grammassa 170 metriä. Ja värinumero on luultavastikin toi, onko se toi 4466? Ja sitten, onko toi toinen sitten se eränumero? Jag vet inte. En tiedä näistä. Mutta joo, mulla on siis tätä nyt enää tää 1 vyyhti. Eli tähän takkiin on nyt tällä hetkellä mennyt 4 vyyhtiä. 4. on tämän verran nyt täällä jäljellä. Ja mä tilasin silloin aikanaan 5 vyyhtiä just sen takia, että mä tilaan sit loput myöhemmin. Ja nyt mua jännittää, että saanko mä tätä samaa värierää enää tilattua. Mutta en ole siis kattonut vielä ollenkaan netistä, että saako tätä samaa värierää. Ja mä en tiedä sitten mitä mä teen, jos ei saa. Että jätänkö sitten silleen, että neulon ensin hihoja ja teenkin vaan semmoset 3/4 hihat. Ja sitten neulon sen verran, mitä sitä lankaa riittää, niin helmaa. Koska mä en halua tähän mitään muuta väriä. Ja sitten jos se toinen niin värierä olisikin selkeästi eri väristä, niin sitten tavallaan se, että ehdinkö mä sitten, ja mä en osaa siis mitään raidottaa tai mitenkään niin silleen peittää sitä värierän eroavaisuutta, niin siinä tulee nyt sitten se problema. Eli ennen kuin mä aloitan tämän vyyhdin, niin mun täytyy katsoa, että miten sitä lankaa, saako sitä vielä. Ja tai siis lankaa varmasti saa, mutta saa niinku, värierä on luultavasti ihan, voi olla jo eri, koska tästä on ehkä 2 vuotta, kun mä olen tämän aloittanut. Ja en edes tiedä, onko mä esitellyt tätä silloin viime videolla, mutta joo. Kertokaa, mitä mä teen, jos ei tätä samaa värierää saa. Otanko eri värierää, mitä mä sitten, miten mä raidotan, pitäisikö mun tehdä hihat niin kuin sit eri väreillä vai mitä ihmettä mä teen. Ja todellisuus on se, että mulla ei nyt tällä hetkellä olisi näistä opiskelurahoista just nyt varaa tilata lisää sitä lankaa, että onko mulla varaa jäädä odottelemaan, että vai mitä ihmettä. Jos jollain on tätä paksupirkkaa, niin laita viestiä. Olipas se taas, mutta siis tästä tulee aivan ihana. Ja tää on muistaakseni nyt siitä ohjeesta, kun mä yritin sit vähän niinku, eihän mä sitäkään muista, onko kirjoittanut edes minkään ylös, että mitä kokoa mä oon ollut tekemässä. Mutta mä päättelin, että tää on ehkä niinku se, mikä vastaa vähän niinku XL tai XXL tai jotain, eli olisiko 3. viimeinen. Mulla ei ole sitä ohjettakaan tässä. Onpa hyvä jakso. Niin mutta tästä tulee siis ihana ja mä haluan tämän käyttöön. Ja mä jo mietin, kun mä sovitin tätä, niin tää oli niinku tästä kainalosta suurin piirtein tähän just rinnan alle. Että tekisikö vaan niinku semmoisen kropatun neulettakin, mitä voisi just mekkojen kanssa käyttää. Mutta ei. Tää on kuitenkin sit väliä, niin ei se varmaan näyttäisi kauhean hyvältä. Ja mä haluan pitkän, missä on ylipitkät hihat. Et nyt vaan toivotaan, että tätä lankaa mä saisin niinku, ja keksisin jonkun keinon sit, jos ei just tätä samaa väriä vaikka enää valmistetakaan. Niin keksisin jonkun niinku hätäratkaisun tähän hommaan, koska tästä tulee kyllä ihana. Ja miksi mä en tiedä, miksi mä oon jättänyt tämän kesken silloin, koska eihän tää ole mitenkään edes vaikeaa. Varmaan mä oon jotenkin ajatellut sen, että hirveän vaikea seurata tätä teulosta, että miten tässä nyt pitää. Niin tämähän on ihan älyttömän helppo, eihän tässä ole mitään ongelmaa. En ymmärrä, miksi olen jättänyt kesken, mutta nyt se tulee valmiiksi tavalla tai toisella toivon mukaan. Saa sitten vaikka juhannuksena siihen kääriytyä. Joo, nyt mulla ei ole muuta näytettävää. Mä olen tuossa jossain vaiheessa viime vuonna kesällä virkkasin jonkun verran. Olen virkannut lapsille semmoisia hahmoja, 8-vuotiaille sellaiset karhut. Ja teinille semmoisen jonkun musiikkihahmo-ihmisen. Hän löysi ohjeen ja tilattiin sitten yhdessä siihen ne oikeanväriset langat ja sitten virkkasin sen hänelle. Ja sitten mä oon aloittanut tolle pienimmälle sellaista
stacking toy, eli siis semmoista kasaamislelua, eli sellainen, mihin tulee niitä renkaita ja ne laitetaan siihen tappiin, niin semmoista on aloittanut. Mutta siinä meni joku vihkoon silloin, mä muistan, että se jäi sitten tonne, mun tarvitsisi kaivaa se ja katsoa se ja tehdä se loppuun, koska siitä tulee myös ihana ja se on ihan samannäköinen kuin mulla on joskus aikanaan ollut yksi pehmolelu, minkä nimi oli Pipinalle. Se on ihan samannäköinen, samat väritykset, niin mun on pakko tehdä se loppuun, koska siitä tulisi itsellekin sitten lapsuusmuistoja. Semmosia on virkkailu. Sitten tosiaan no miksi mä en niitä ottanut? No ehkä siksi, kun on siellä makuuhuoneessa, missä se päiväuniruljanssi oli juuri menossa, kun tulin tänne. Mutta siis oon tehnyt tolle pienimmälle niin semmoiset ihanat henkselihousut. Ne oli ne vilpashousut. Mä en muista nyt hänen oikeat, siis niin kuin koko nimeään, mutta Anni tekee Instassa ohje vilpashousut. Ne on aivan ihanat. 1-vuotiskuvaukseen tein hänelle ne. Ja ne sopii kuin nenäpäähän kyllä niin kuin tolle meidän pojalle. Ja sitten kun hän oli pienempi, niin mä oon neulonut hänelle semmoisen villatakin tai neuletakin. Ja sitten pipoja ja sen semmoista. Että kyllä tässä niin kuin neulottu on 2 vuoden aikana ihan riittämiin, mutta en edes kaikkea muista, niin kuin mitä kaikkea olen tehnyt. Niin ehkä ihan hyvä, että otin vain muutamia töitä tähän, koska eihän kukaan jaksaisi 2 vuoden takaisia neuleita edes katsoa. Ja sitten plus, no niin kauhtuneitakin jo, että eihän niitä edes kehtaa näyttää. Mut joo, semmosia neuleasioita. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin loppuun vielä semmoiset pika-kuulumiset tosiaan kertoa vielä, että mitä tässä nyt on niin kuin meneillään. Niin jos semmoinen yleinen löpinä ei kiinnostele, niin kiitos kun katsoit tänne asti ja ehkäpä tulee lisää videoita, katsotaan. Jos mulla ei mene hermot editoinnin ja videon lataamisen kanssa, niin sitten saattaa tulla lisää videoitakin. Mutta joo, kuulumisia siis. Mä sain vakituisen paikan mun työpaikalta. Vihdoin ja viimein tuossa 2022 syksyllä. Ja meillä oli ne työhaastattelut niihin tai semmoiset niinku muodolliset haastattelut. Ja siinä haastattelussa sitten kerroin, että kiitos, olen todella kiinnostunut tästä paikasta, mutta olen jäämässä äitiyslomalle loppuvuodesta. Eli tiesin jo silloin hakiessa, että meille tulee tämä 3. Ja esimies oli ymmärtäväinen ja totta kai se ei siitä sitten saanut jäädä kiinni ja sain sen paikan ja olen kyllä ihan super onnellinen siitä vakipaikasta ja se osui tosi hyvään kohtaan. No raskausajasta osa on voinut lukea Instasta, siitä mä en puhu siis yhtään sen enempää, kun kerron vaan, että oli ihan todella rankka vuosi se 22 ja se oli henkisesti ja fyysisesti tosi rankka. Ja niin sitten vielä töitä siinä samalla niin kuin tietenkin tein ja töissä oli aika rankkaa. Että se vuosi 2022 oli kyllä niin kuin kaiken kaikkiaan aika todella rankka. Ja onneksi sen sitten kruunasi loppuvuodesta, eli marraskuun lopussa sitten toi jäpikän syntyminen. Eli hän syntyi 2 viikkoa etuajassa. Ja onneksi syntyi, koska hän oli aika kookas. Hän syntyi meidän keskimmäisen kanssa, tai niin kuin hänen syntymäpäivänä, eli heillä on nyt sama syntymäpäivä, joka on onneksi 8-vuotiaasta pelkästään ihana asia. Eli ei ole mitään niin kuin katkeruutta, että voi mälsää, kun joutuu jakamaan syntymäpäivän, vaan hän on siitä ihan tosi iloinen. Ja se vaikeushan ei tietenkään loppunut siihen synnytykseen, vaan sen jälkeen tuli sitten vauvan kaikki semmoiset ongelmat ja haasteet. Eli siellä oli valohoitoa ja sitten valohoidosta kun päästiin onneksi eroon, niin sitten alkoikin tulee vatsavaivoja ja niitä kesti. Ja siis todellisuudessa ja totta puhuakseni, niin nyt hän on 1 vuosi ja 2 kuukautta ja hän ei vieläkään nuku kunnolla öitä. Ja tähän me osattiin kyllä valmistautua, koska ei meidän tytötkään ole osannut nukkua kunnolla ensimmäiseen vuoteen. Ja 2 kanssa on siis siitä eteenpäinkin valvottu.
Ja osasimme kyllä valmistautua, mutta ikä on tehnyt tehtävänsä negatiivisessa merkityksessä ja ei meinaa jaksaa. Vanha ei meinaa enää jaksaa, eli on ollut kyllä siis tosi rikki valvomisesta ja kaikista itkuisista kuukausista. Ja tosi väsynyt koko ajan. Ja sitten ehkä tämä ikä myös tekee sen, että olen myös kaivannut tosi paljon semmoista omaa aikaa. Ja sitten kun on ollut tosi kiinni tuossa vauvassa imetyksenkin takia jo, niin sitten ei ole kyllä paljon helpompi ollut tämä vuosi, tai niin kuin viime vuosi 2023kaan. Eli henkisesti ja fyysisesti sekin on ollut rankka. Ja sitten vielä kaiken kukkuraksi sain päähäni, että hei, näillä yöunilla on hyvä lähteä opiskelemaan, joten tästä vuodesta voi olla, että ei tule yhtään sen helpompi. Tai sitten tulee, en tiedä, eletään vasta helmikuun alkua, niin ei mennä tuomitsemaan koko vuotta. Mutta se siitä rankkuudesta, vaan mennään nyt tähän päivään. Ja tosiaan lähdin nyt opiskelemaan tammikuun alusta pitkäaikaista unelmaani. Ja toivottavasti minusta tulee 3,5 vuoden päästä sosionomi. Eli kun mä oon valmistunut 2014, niin mä silloin jo päätin, että joku päivä mä vielä opiskelen itseni joko yliopiston kautta opettajaksi, päiväkotiin, varhaiskasvatuksen opettajaksi tai sitten sosionomiksi. Ja silloin vielä siis sosionomi sai toimia opettajana myös päiväkodissa, mutta nykyään ei enää. Ja se ei mua haittaa ollenkaan, että ei niin kuin varsinaisesti sitä opettajan virkaa tuliskaan, vaan sitten jotakin muuta sen niin kuin tilalla. Ja onko se mun työkenttä sitten päiväkoti vai jotain muuta, sitä en osaa vielä yhtään sanoa, koska maailma ehtii 3 vuodessa muuttua niin paljon, että mikä on sitten silloin niin kuin se kiinnostava juttu ja mitä maailma silloin kaipaa minulta, niin sitten sen näyttää sitten elämä. Mä kurkkaan kelloa. Nyt se tulee se 8-vuotias koulusta, mutta mäpäs huikkaan hänelle yhden jutun. No niin. Joo. Eli pikaisesti nyt loppuun. Niin, en osaa siis vielä yhtään sanoa, että mikä musta sitten, tai mihin mä haluan työllistyä sitten valmistumisen jälkeen, mutta sen aika näyttää, eikä sitä tarvikaan vielä tietää. Nyt keskitytään opintoihin. Ja tosiaan jäin opintovapaalle siitä syystä, että haluan antaa opinnoille niin kuin mahdollisimman paljon. Ja nyt kun hallitus aikoo niitä hurjia muutoksiaan, niin nyt oli oikeastaan viimeinen hetki mulle hakea sitä aikuiskoulutustukea, minkä turvin mä pystyn opiskelemaan ilman töissäoloa edes hetken tästä alusta. Niin nyt ollaan sitten opintovapaalla ja mä oon hakenut sen koko 15 kuukautta suoraan putkeen, eli ainakin sen aikaa nyt sitten ihan niin kuin opiskelemassa. Ja mä puhun koko ajan, että mä oon kotona siitä syystä, että mun opinnot tapahtuu kaikki netissä. Eli luennot on Zoomissa ja ne mä katselen täältä kotoa käsin. Ja kaikki tehtävät ja muut suoritetaan itsenäisesti ja ryhmässä. Ja meillä on sellaiset pientiimit, missä sitten tehdään paljon ryhmätöitä ja näin, mutta on myös paljon tehtäviä, jotka tehdään ihan yksin itsenäisesti, joten siksi mä puhun koko ajan, että mä olen kotona. Mä olen opiskelemassa kotona. Ja meidän aloitus on ollut silleen suhteellisen löyhä, että meillä tuli kyllä tehtäviä, mutta ne oli tietysti tässä alussa vielä semmoista hyvin orientoivaa ja sellaista, että ne ei ole ollut ihan kauhean työllistäviä vielä, ja mä oon ne kaikki nyt ehtinyt jo tehdä hyvä aika sitten. Niin mulla on ollut nyt aikaa sitten neuloa, kun tosiaan mies on niillä vanhempainvapaillaan, ja hän yrittää, ja me yritetään nyt opettaa poikaa nukkumaan jossain muualla kuin äitin kainalossa, niin nyt mulla on ollut sitten hyvää aikaa päivisin hänen päiväunien aikana neuloskella. Ja se on ollut ihanaa, musta on ihanaa, että mulla on aikaa. Ja kerron vielä, että hän on siis nukkunut ainoastaan äidin kainalossa, joten mun päivät on mennyt siihen, että aina kun hänellä on päiväunin aika, niin mä makaan hänen kanssaan tuolla sängyssä. Ja jotain pientä mä oon pystynyt sielläkin neulomaan, tai varsinkin virkkausjuttuja, mutta nyt mulla ei ole ollut aikaan, vähän aikaan mulla ei ole ollut kesken mitään pieniä töitä, niin mä en ole pystynyt siellä tekemään niitä.
Plus sitten mun käsiin on tullut semmoinen joku ongelma, että ne puutuu hirveän helposti, joten mä en ole pystynyt siinä makoillessa niin kuin sitten kunnolla enää neulomaan johon niin kuin vähän aikaan, niin se on sitten kanssa jäänyt, niin se on ollut vähän turhauttavaa. Niin nyt mä oon nauttinut siitä, että mulla on ollut aikaa neuloa hänen päiväunien aikaan. Joo. Suunnitelmia ei nyt ihan hirveästi ole sellaista niin kuin sen kummempaa tälle vuodelle. Eli nyt nämä opinnot oikeastaan sanelee aika pitkälti tämän vuoden, että mitä tässä nyt itse ehtii tehdä. Mutta semmoinen suunnitelma mulla on, koska viime kesänä en päässyt, niin tänä kesänä kovasti ihan hirveästi haluan Jyväskylään neulefestareille. Jos ei yöksi raaskin, niin sitten edes päiväksi. Ja sen mä nyt yritän niin kuin toteuttaa. Se on mun niin kuin semmoinen tavoite, että heinäkuun alussa mä pääsisin käymään neulefestareilla. Ja toivottavasti se onnistuu jotenkin päin sitten. Ja muuta ei oikeastaan ole. Hirveästi huvittaisi jotain neuletreffejä täällä Lahdessa järjestää, mutta itse en pysty alkaan niitä järjestämään, koska en tiedä oikeastaan, että miten paljon nuo opinnot sit työllistää jatkossa. Tämä eka pätkä on ollut aika rauhallinen, mutta miten nyt sitten ensi viikolla alkaa pari uutta kurssia, että kuinka ne työllistää, niin en pysty nyt itse alkaa järjestämään, mutta jos joku siellä katselee ja on lahtelainen ja haluaisi alkaa jotain järjestämään esimerkiksi kirjastolla tai jossain kahvilassa tai vaikka omassa kodissa tai tietää jonkun paikan, missä voisi järjestää jotain neuletapaamisia Lahdessa, niin ihmeessä huikkaa. Ja esimerkiksi joku lauantai-päivähän olisi aika ihana viettää jossain neuloin ja nyyttäreiden ja käydä syömässä vaikka tai jotain, että jotain neule-tapaamisen tynkää. Mutta joo, en mä pitkitä nyt enempää tätä. Mulla varmaan oli 100 asiaa mielessä ennen kuvaamisen aloittamista, mitä mä haluan kertoa, mutta nehän kaikki häipyy, koska ei ole mitään muistiinpanoja. Ja nyt tosiaan mä katson, että mä yritän saada tämän niin kuin saman tien laitettua tonne YouTubeen ja miten mä saan tämän editoitua ja miten se YouTube nykyään lataa niitä videoita, niin se on sitten se toinen asia. Mutta yllättävän luontevaa kyllä tämä höpöttely on ollut näinkin pitkän tauon jälkeen, että ei niinku ole mitenkään tuntunut omituiselta yksin puhua täällä puhelimelle. Niin voi olla, että tulee jatkoa. En lupaa mitään, enkä todellakaan mitään aikataulua lupaa, mutta niin. Katsotaan, mitä maailma tuo tullessaan. Olipas kryptistä. Mutta joo. Sen verran tähän loppuun vielä, että haluaisin lähettää erikoisterveisiä paremman puutteeseen Jennille. Eli jos hän jotakin kautta katsoo tätä tai kuulee tämän viestin, niin sinua kaipaan kovasti. Eli olisi ihana kuulla sinusta jotakin ja ihan vaikka videoita. Ja toiset terveiset haluaisin lähdettää joku roti sentäs Jonnalle. Eli sinuakin kaipaan. Eli jos elämäntilanteenne sallii, niin voisitteko tehdä videoita. Koska musta on ollut ihanaa koukuttajapalasi, kiukkulintupalasi ja toi strops, mä en ole ikinä osannut sanoa sitä, niin Anne palasi. Niin kaipaisin muitakin vanhoja podcastajia takaisin, niin olisi mukavaa. Tai sitten kuulla vaan kuulumisia. Laittakaa vaikka Instassa viestiä, että mitä teille niinku kuuluu ja sellaista. Koska niin. Kyllä. Mutta pidemmittä puheitta nyt. Mukavaa viikonloppua teille. Alkavaa viikonloppua. Täällä Lahdessa ainakin aika ihana aurinko paistaa. Ja toivottavasti se jatkuisi nyt vaikka koko viikonloppu olisi mukavaa. Niin aurinkoista perjantaita ja aurinkoa teidän viikonloppuihinne ja saa laittaa kommenttia ja viestiä ihan mitä kautta vaan, jos haluaa. Ja
olisi mukava kuulla, jos joku on katsonut tämän videon. Joku muukin kuin sisareni. Tietysti sisarenikin saa laittaa viestiä, mutta muutkin saavat laittaa ja sillä lailla. No niin, nyt minä lopetan. Heippa vaan kaikille!